No niin, tervetuloa uuteen YouTube-videoon. Tänään meillä on kuulantyöntäjä Niko Oksanen vieraana. Kerro vähän sun saavutuksista ja mitkä on tulevaisuuden suunnitelmat? No kerran voittanut Suomen mestaruuden yleisessä sarjassa ja muutaman kerran ollut Suomi-Ruotsin maaottelussa ja vajaa 19 metriä ennätys 18.75 ja käytännössä tällainen tuloksella saavutettu kaikki mitä voi saavuttaa, että yhtä varsinaista arvokisaa ei ole alla, mutta toivottavasti vielä tulevaisuudessa on. Että reilu 20 kun pystyy työntämään, niin se tarjoaa mahdollisuuden Euroopan mestaruuskisoihin ja siitä jos työntää vähän pidemmälle, niin sitten MM-kisit olympialaiset. Mutta siinäpä näin ja 32 vuotta tulee kesällä ikää mittariin, niin kyllä tässä nyt vielä vuosia on aikaa, mutta täytyisi pystyä parantamaan hyvänkin nopealla tahdilla ja nostaa se ennätys sinne kakkosella alkaviin lukemiin. Mitä kuulantyöntö, kun monesta urheilulajeissa se, että täytyy aloittaa mahdollisimman niin kuin nuorena, niin voiko kuulantyöntö olla vaikka maailman paras, jos aloitat vaikka 20-vuotiaana? Ei voi. Kyllä tarvii olla sellainen, lajitaustahan sulla täytyy olla tietysti jo nuorempana, mutta ja semmoinen yleinen lajitausta täytyy olla tosi hyvä, mutta jos sä ajattelet, että sulla ei ole, sä oot tehnyt ehkä vähän punttia tai pelannut futista tai tälleen, ja sitten päätät 20 että ruvetaan työntää kuulaa, niin ei ole mahdollisuutta. Että kyllä se kaikki semmoinen laji, osaaminen ja kaikki tällainen peruskuvia, mitä se vaatii kuulantyönnössä menestyäkseen, se tulee tietysti junnuna. Kyllä sitä täytyy olla, mutta se ei ole mahdollista tavallaan. Joo, eli kyseessä on kumminkin aika tekninen laji. On äärettömän tekninen. Että monilla niin kuin ihmisillä, jotka kuulantyöntöä ajattelee, niin niillä on se muistikuva koulun liikuntatunneista. Se on se helpoin heittolaji aina, että mennään tätä kuulaa. Ja sitten kun on 4 heittolajia yleisurheilussa on moukarin kiekko, keihäs kuula, niin mä en jo kehtaa väittää sen niin, että jos puhutaan huipputuloksen tekemisestä, niin kuulantyöntö on oikeasti vaikein ja vaativin laji niistä kaikista. Selvä. Ei muuta kuin lähdetään vähän kokeilemaan, että miten se kuula tänään lentelee. Aika. Niin, sulla oli perselämminti autossa päässä. Joo, se riittää. Mä oon rapakunnossa muutenkin tällä hetkellä. Mikä kokoinen jalka sulla on? Haluatko sä kokeilla kuulatossojen kanssa vai riittääkö lenkkarit? Mulla on 4,6. Mulla on 4,950. Jumalauta. No kyllä mä sanotaan, että kyllä mä voisin kokeilla ihan näilläkin. Joo, niilläkin pärjää. Mä luulen, että se ei tuo mulla kauheasti lisämetrejä. Joo. Mut sitten, niin että jos et ole kuulantyöntökenkää ikinä nähnyt, niin tässä on niin kuulantyöntökenkää, että miten se homma menee. Että tietysti on aika kevyt rakenteisia, mutta pohja tietysti kova. Joustaa tosta. Mennään päkien varassa tehdään kaikki hommat. Niin kova pohja ja sileä. Ja sitten on kovia ja pehmeitä. Pehmeä on loogisestikin hidas ja kova on niin kuin nopea. Monet käyttää esimerkiksi sadekelillä erilaista kenkää. Mutta sitten taas, että sadekeli tai kuivakeli, niin jos ei kintut pelaa, niin kummastakaan kelissä et pysty työntämään. Ja jos kintut pelaa, niin ihan sama mikä se keli on. Että pystyy työntämään. Et se on ehkä se suuri merkitys, että kuulantyöntäjät aina ajattelee varsinkin pyörähdystekniikka, joka nyt on yleinen, että kun me mennään ringin taakse, sulla on kenkä jalas, otetaan lähtö täältä, että miten se puree tähän kohtaan niin kuin tää pinta, että sä pääset täältä liikkeelle. Sitten kun sä tulet ringin keskelle tohon, niin miten se ottaa tästä kiinni, että sä pääset pyöräyttämään jalat alle ja liikkeelle. Tämmösiä. Et peruslenkkarilla esimerkiksi ei pyörähdystekniikkaa pysty tuottaa. Että se on vähän niin kuin mahdotonta, mutta pakittamalla ja tommosilla erilaisilla vauhdeilla niin pystyy sitten, se on ihan sama mitä siellä on alla. Niin selvä. Pystyy tekemään. Yritetään matka. Mä voin nyt ilman kenkiäkin sulla. Onko sä työntänyt kuulaa? Olen mä joskus ala-asteella. No miten, onko tämmönen 7 kilo kuula ollut koskaan kädessä? Kyllä. Miesten kuula. Vahva kuula ainakin, sali. Niin. Ei täällä siis. Eikö tohon poskeen viereen tuu? Joo, ja toi oikeastaan kaulaa ja sit kyrpää ylös. Näin. Niin. Elikkä se ei kuulu tulla tänne niinku eteen, vaan enemmänkin sivulla? No joo, vähän niinku, monet pitää vähän jopa niskan takana, että se on vähän miten tykkää. Jotkut on pitänyt kaulalla, se on vähän mihin se itselle sopii. Okei. Jos mä nyt mietin, että mihin mä sen asetan. Mä lyön se melkein tohon, sit lähdetään niinku liikkeelle, mutta sit kun työnnetään paikaton työntöön, niin se on ehkä tossa noin. Et jos varmaan katsoo tuolla puolella video, jos haluaa niinku paikaton työntöä, että ollaan peruspaikalta työnnössä, niin tässä ja haetaan vauhti tosta.
Mutta tietysti sit kun lyödään vähän tehoa, niin se lentää tietysti vähän kauemmas. Tämä on varmaan myös vähän semmonen, että sä aloitat aina, niin pikkasen niin kun sä lisäät sitä. Joo. Ensin tietysti kun tehdään kisaa tai vaikka tehdään treenilämmittelyä, kun työnnetään kuulaa, niin ensin työnnetään käsillä. Niin totta kai verkataan kroppa lämpimäksi. Sitten treenataan, pistetään niin sormet ja käsi lämpimäksi. Se saattaa olla 5 semmoista aika helppoa. Sitten pikkuhiljaa ruvetaan lisäämään tehoa paikalta työnnöissä. Sitten haetaan osa-harjoitteiden kautta niin valmius sitten työntää vauhdilla. No niin. Kisatilanteissa se menee melkein jo itsellä niin, että yksi vauhdito, sä tiedät kun sä tulet kisaan, sulla on mentaliteetti siinä, yksi vauhdito, yksi vauhdillinen ja sitten mennään. Sitten ollaan valmiit työntää kisaa. Se on se tavallaan se adrenaliini ja kisa, miten sä tulet kilpailuun, sä tiedät, että sun täytyy tänään tehdä tulosta, niin se on se aivot on jo semmoisessa moodissa, niin että ollaan niinku valmiita tekemään nopealla aikavälillä. Onko sielläkin on kolme työntöä? No siis jos me ollaan kyläkisoissa, jos tässä Paimiossa nyt järjestetään kisat, niin me saadaan työntää vaikka 60 lämpötyöntöä, jos mä haluan. Okay. Mutta arvokisoissa on 2 tai 3. Joo, ja sitten ne on 3 suoritusta. Niin, ensin kolme suoritusta normaalissa kisassa, että jos on vaikka 12 urheilijaa, kun arvokisojen finaalissa on, niin kaikki työntää sen 3 kierrosta ja niistä 8 parasta jatkaa 3 viimeisellä. Okei. Okay. Ja tietysti kisavoittotuloksessa voit tehdä ensimmäisellä työnnöllä, että se on niin kuin siinä. Että... Niin, se riittää sitten niin. Yhden työntäjän lähtee kotiin kannun kanssa. Niin, se on just näin. Se on just näin. Yes. Siis mä sanon aina näin, että 10 metriä semmoiselle kaverille, joka on liikkunut elämässään. Niin se pitäisi olla niinku ihan päiväselvä. No siis se on semmoinen perustulos. Mut siinä riittää vähän tekemistä vielä. Se on vähän. Mut se on hyvä tommonen lämpä siihen alle. Niin. Mutta monesti tulee, jos joku ajatellaan, että kylässä on vaikka joku vahva mies, niin aina kuulee sen, että sun kannattaisi ruveta kuulan työntäjäksi. Ja mä olen aina sanonut, että ei se ihan niin helppoa. Joo, ei. Mika Törrö työnsä 11 metriä kuulaa. Okei. Niin. Eli Mika Törrö täytyy päihittää siis tänään. Se oli vähän pitempi jo. Onko siinä jo 8? 8? Oho! Eikö se ole 8 viiva? Onko teillä muuten, laitatteko jotain magnesiumia tai jotain käteen? Juu, sitä menee aina ihan runsaat määrät. Okei. Samaan kohtaan. Maailmanennätys on tällä hetkellä 23.56, niin se on niinku 3 kertaa tosta pidemmällä. Niin jo. Frisbeellä voisin saada. Mulla tekisi tiukkaa kyllä. Tosiaan varmaan ne vikat metrit siinä on vaikeimmat. Sitten kun aletaan lähestyä ja lähestyä, Kyllä joo. Niin ei voi suoraan ajatella, että no muutama kerta vaan pysyy. Joo. Nyt se meni ihan askeleen. Se on. Tää onkin vaikea laji. Oot 8 metriä tälleen. Se 8 metriä, no se tulee ihan perus työntämällä, mutta mä väitän, että jos me tehtäis tästä 3-4 viikkoa 2 kuulareeniä per viikko, niin sä työntäisit varmaan 11 metriä aika nopeasti. Joo. Se alkaa niinku kehittyä siitä, että kun saa vähän linjoja, saa vähän rytmejä, se on kuitenkin rytmeistä ja kaikista tällaisesta kiinni. Et kuulan työntöhän on nykypäivänä vielä 80-luvulla, 90-luvulla oli paljon douppareita ja tällaisia. Niin oli, tai se oli enemmän, sitä oli niinku liikaa. Tekniikat oli aika karuja, millä työnnettiin myös kauas. Nykyään kuulantyöntö on taas mennyt siihen, että siksi miksi nykyään huippujätkät työntää 2-3, tai 22 metriä on niin kuin vanha 2-1 nykyään. Joo. 22 metriä täytyy työntää, että sä oot yhtään mitään maailmassa. Mutta se ei riitä niin kuin silti vielä mihinkään. Niin se johtuu siitä, että se on niin jalostettuja ne kaverit. Niin kuin se tekniikka on mennyt niin paljon eteenpäin. Ja siitä tapahtuu rytmisesti oikeita asioita. Ja sitten jumalaton määrä tehoa. Et se on, että sen takia just jos sä oot voimamies,
niin sä et pärjää kuulla sen takia, koska niin just voimanostaja on lähtökohtaisesti tehdään hidasta voimaa. Sä pystyt tekemään merkistä isoja rautoja penkkiä, merkistä isoa rautaa kyykkyä, sama mave, mutta ne on just sellaisia, että kuulassa niin se täytyy aina niin kuin ampua se liike. Niin sen takia monesti on kavereita, jotka penkkaa vaikka 280, mutta ei ne saa kuulaa mihinkään, koska se on hidasta voimaa, kun se että miten se täältä räpsäsee, niin se on kaikista niin kuin tärkeintä. Ja tietysti myös jaloista liike lantion kautta käteen, niin se on se juttu. Mutta tekin varmaan teette penkkiä. Joo. Mikä niin millaisia rautoja siellä penkkipunneruksen puolella on liikkunut? No mä sanon aina näin, niin jos ajatellaan niin kuin perusvoimatasoja, mitä mieskuulantyöntäjällä pitäisi olla. Joo. Se, että sä pystyt olemaan hyvä kuulantyöntäjä, työntää plus 18, 19, 20 metriä. Niin semmoinen vähimmäisperusarvo, voimanosto tulisi 800 kiloa. No niin. Se on niin kuin semmoinen perus. Elikkä jos joku kaveri nyt penkkaa 200, kyykkää 300, vetää maasten 300, eli 800 tulee siinä, niin se on semmoinen oletus, että sä teet sen, niin sit sä oot valmis. Tietysti kaikki on aina olla erilaisia, mutta se pitäisi olla semmoinen, kun se tulee mun mielestä harjoittelemalla se homma. Mutta sitten jos sä haluat niinku boostata, että sä nostat voimatasoja vielä korkeammaksi, niin tai se 800 mahdollistaa sen, että sä voit työntää kuulaa kauas. Että se on sitten, että miten sä jalostat sen niinku ittees siihen lajiin. Mutta sitten, että jos sä oot just ajatellaan, että sä teet voimanostotulokset 600 kiloa, niin kyllä aika orpo-olo tulee sitten jossain kohtaa. Että niinku, et eihän se, jos miettii penkkituloksia, niin joku sanoo, että joo, 150 penkillä voi työntää 20 metriä, no varmasti voi. Mutta kyllä se sitten vaan auttaa, jos sulla on 250 penkkiä. Niin, siinä vaiheessa, kun sä tuut tuohon loppukohtaan, että kun se ei tökkäsekään vastaan, kun sä läsäytät sen liikkeelle tosta. Ja 150 se saattaa jossain vaiheessa tulla vastaan. Ja sitten ei välttämättä sit se, mikä sun ykkönen on. Mutta jos sä liikutat 150 ykkösen tai 200 kilolla, niin sitten täytyy ajatella se, millä raudilla sä teet vaikka tehokkaan kolmosen. Että millä se tulee niinku ampuu se rauta ylös. Ja se taas vaikuttaa enemmän sitten taas siihen, mitä se, kun työnnetään kuitenkin vain 7 kilon välineet. Niin, joo. Että näin ne vähän menee, että kaikki on niinku suhteellista. Miten tämmöinen kuulantyöntö, kuinka monta viikossa tätä treenataan, kuinka monta niinku treenipäivää sulla on viikossa? Sitten jos mä harjoittelen hyvin, niin 80 harjoitusta saisi olla. Eli 5 päivää melkein reenataan. No niin. Eli 2 lepopäivää on hyvä olla viikossa. Se on semmoinen hyvä. Silloin kun mä oon harjoitellut eniten, niin on ollut sillä että maanantai, tiistai, keskiviikko, aamureeni, iltapäiväreeni, joka päivä käytännössä. Torstai vapaa. Perjantai, lauantai, parireeni, joku puntti, työntö, lauantai, puntti, sunnuntai, vapaa. Et siinä tulee sitten se, jotta se 8-9 reeni. Alkuviikko 5 ja loppuviikko 3 käytännössä. Mutta sitten taas urat on aina erilaisia. Jotkut treenaa kerran päivässä, jotkut hyvät heittolajit, heittäjät, tämmönen huippumuokariheittäjä Suomesta, kun Olli-Pekka Karjalainen, niin suomennätysmies, niin hän reenasi aikoinaan kuulemma niin, että hän reenasi maanantai, tiistai lepo, reenasi keskiviikko, torstai lepo, joka toinen päivä. Okei. Et se oli semmoinen, että hän koki, että se on hänen systeemi, että hän pysyy tuoreen, hän saa siinä treenipäivässä tehtyä ne mitä tarvii, sitten taas levätä ja taas treenata. Joo. Sitten vanhaa aikaa, munkin mentori, olympiavoittaja Arsi Harju, hän on parhaimmillaan harjoitellut niin, että hän on tietysti hyvin, hän ei ihmisenä halua kauheasti, hän on nöyrä ja äärimmäisen vaatimaton ja tämmönen tyyppi ei pidä niinku itseään minään, vaikka on hän kova jätkä. Mutta just se, että hän on reenannut niin esimerkiksi, että hän on mennyt vaikka kuortaneille sunnuntailta, maanantai 3 reeni, tiistai 3 reeni, keskiviikko 2 treeni, hieronta, torstai lepo, perjantai joku palauttava, lauantai ehkä kotoreeni, sunnuntai joku reeni, sitten taas kuortaneille ja sama setti. No niin, siinä riittää hommaa. Niin, se on. Jos sä ajattelet, että 90-luvulla että sä oot painanut maanantai aamu 10 aikaa kovan työntöreeni, 3 aikaa iltapäivällä kova punti, stilla luus, kova työntöreeni, niin kyllä se on aika kova jätkä, kun nyt sä kaivat Suomestakin sellaisia kundeja, ketkä painaa sellaista. Niin. Ei niitä ihan ei hirveästi joka paikasta löydy, että siinä voi tulla äitiä ikävää äkkiä, että kroppa kestää sitä ja on niin kuin se määrätietoisia. Että kaikki me pystytään tekemään erilaisia asioita, mutta mitäs sitten kun sä oot väsynyt, että vielä täytyisi nousta ja lähteä. Niin, se on just se, että se on vahvoilla, ketä pystyy viikosta toiseen, vuodesta toiseen toistamaan. Nyt jos me tässä 9, niin
Ei. Ei mitään jakoa. No. On se vähän paremmin. 7,80. Paljon? 7,80. Jumalauta. Melkein saman verran mitä kuula painaa. Mutta on hyvä siitä, kun viimeksi oltiin otevoimailu kokeilemassa alan ammattilaisen kanssa, niin nöyrtyy joka kerta. Joo, se on aina kun pääsee asioiden niin kovia jätkien kanssa hommaan, niin se kunnioitus ja kaikki se niin nousee. Oh. Kyllä se on aina niin urheilijat, olit se minkä tasoinen urheilija tai mikä laji tahansa, niin alojen huippuja on aina helppo kunnioittaa. Oh. Tietää, että mitä ne niinku... Ja sanotaan näin, että jokaisen Facebook-kommentoija, niin kannattaisi tulla kokeilemaan. Niin se on. Tonne 14 metriä. Sä et voi olla aina elementissä. Niin. Et jos sä oot ympäri vuoden, niin et sä oo koskaan silloin niinku, samaa sanoo tuolla salillakin monen voimailijalle, että jos se saa joka päivä samat tulokset, niin ei ole koskaan ollut siellä niitä omassa huipussaan. Näin on. Mut kyllä mullakin huonosti reenannut, mut kyllä mä silti mä niinku helposti tein vitosen takakyykkyä 200, vaikka ei paljon ollut mitään pohjaa alla. Joo. Ei se. Että lähtee liian paljon pistään sitä, yrittää voimaa, että sullakin niinku, sä otat vauhdi, sit sä painat niinku yläkroppan vähän suppuun ja painat niinku alaspäin, kun pitäisi olla aina vähän semmonen ryhdikäs ja päästä sillä vähän nauttii siitä hommasta. Tätä mä tarkoitin sillä rytmillä, että jos me tehtäis tässä kuukauden verran erilaisia kuulareenejä, sä tuontasit se 11, kun sä oppisit sen rytmin jo, ja sä niinku, saisit sen tietyn elementin siihen suoritukseen. Että. Ja mä katsoin, että sä työnnät aika niinku ylös. Joo, mutta se tulee jaloista. Niin, juu. Mä itselle ei ole jalat käytössä ollenkaan. Se on tietysti loogista. Tässä on just se, että kullantyöntöliike, just kun sä kysyit, että voiko 20 aloittaa, että nyt mä oon ammattilainen, niin ei. Koska se tulee sieltä 11-13-vuotiaan, kun sä teet niitä suorituksia. Sä opit sitä koko ajan sitä. Monilla voi olla se ongelma, että ei hallitse työntöliikettä. Ei osaa tehdä tätä asiaa niin kuin sillain. Mullekin on aina sanottu, että mikä tekee musta erinomaisen on se, että mä osaan työntää kuulaa. Ollaan niinku semmonen optimityyppi siihen. Joo. Se on ollut aina semmonen luontainen niinku voimavara. Vaan käteen. Yes. Ja sit otat tukijalka siihen lankkuun kiinni. Ota tukijalkaa niinku itsestäsi vähän taaksepäin. Noin. Sitten löysäks tää satana? Kuljetat vapaan käden. Ota kiinni kädestä. Kuljetat vapaan käden tänne. Tiputat painopisteen oikealle jalalle. Polvesta alas. Sitten kyynärpää ylös. Ja sit kun sä lähdet työntämään, niin nosta vapaata kättä tonne ja tee ylöspäin työntää. Et hae sitä vähän niinku täältä. Ja katset käännät tänne taakse. Noin. Nyt se meni tanssimisen. Et nyt sä vähän just teit sillä lailla, että sä hait tosta, lähdet painaa, kun sit saisi olla tuolta, sit Niin tuli sitten turhaan sanoa, että kuulan työnnä. et otat katse meikäläiseen, rintamasuunta kääntyy kyynärpää ylös, vapaa käsi ylös, noin, ja sieltä lähdet tekemään työntä. Noin. Nyt sä saat irrottaa myös se oikean jalan maasta, kun sä lähdet tosta, niin sä voit kato tosta noin ja... Joo. Ota se vielä messi. Oltaan samaa mitä
Niin, no tässä se on, ja sit kun sait muutama hyvä suoritus, niin sä työntäisit paikalta samaan kuin vauhdilla. Otaks sä? Joo, ota sä vaan, niin siirrä kunnolla vaan painopiste oikein päälle sillä, että sä voit ihan vähän jopa roikkua tuolla alla ja sit hakea sen tuolta. Kyynärpää vaan ylös, vapaakäsi hyvin messiin. No, vielä vaan reilusti tänne päin tuut, niin koko paino, kunnolla siirrät sen paino niin oikeallaan päälle. Niin kuin näin. Joo, mutta voit ottaa niin jalkoja lähemmäksi toisias, mutta painopiste paremmin oikein päälle. Noin. Ja sit vaan rintamasuunta tänne ja lähdet sit kääntämään nosta ylös. Noin. Vahvat kyljet ja kaikki tuo kääntöliike. Niin. Kore on niinku se asia, että esimerkiksi mulla ongelma, tullaan ringin keskelle täältä. Että saadaan pienessä tilassa jalat alle. Sitten kun sulla on painopiste täällä, oikea puoli lähtee kääntyä ja sitten kuula kauas. Niin todennäköisesti asia, missä se pettää, voimaa on riittävästi, mutta se pettää vatsasta, kyljistä. Se ei vaan pysty pitämään sitä pakettia. Se on niin kauheat voimat, kiertää lihakset ja muut, kun se on niinku, siinä mennään niinku vääriin suuntiin kroppa, millä luodaan sitä tavallaan jenkaa sinne kroppaan. Hyvä. Nyt se oli jo sama. Nyt oli täysin sama. Onks vielä muuten kuulantyöntäjiä, ketkä ei pyöri? On pakittajia jonkin verran. Joo. Kyllä se on niinku 95% on pyörähtäjiä. Joo, mä ajattelin, että se on varmaan vähän uudempi juttu toi, uudempi tekniikka, lisäys toi, joo, että pyörii, niin, mutta tietystihän siitä paljon enemmän voimaa saa. Niin. Tai sitä räjähtävyyttä nimenomaan. Kyllä pakittamallakin kauas voi työntää, kun hyvä jätkä vaan löytyy. Että kyllä se on niinku luonnollisempihan toi pyörähtäminen on, mutta joo. Mäkin työnsin pitkään niinku pakittamalla. Että tiedän ihan tasan tarkkaan mitä se on ja vaihdoin tekniikkaa just siksi, että koin, että matka oli käyty loppuun pakittamisen kanssa. Mä oon työntänyt metrin pidemmälle sen jälkeen. Et kyllähän niinku sillä tosissani, että mun tavoite oli olla niinku paras. Joo. Että Mukulannassa oli sitä pelasi jääkiekkoa ja tälleen ja kävi tämmössä kuulaa-kisoissa ja reinaili silloin tälleen. Niin. Mutta semmoista niinku määrätietoista harjoittelua on tehty sit vasta 20. Joo. Ketä on tällä hetkellä Suomen kovin nimi sun lisäksi? No, mä en oo kova nimi tällä hetkellä, mutta siinä on muutama kundi, Lahtisen Miika just tosta Mynämäeltä ja Kangasniemen Aatu, ne on ihan hyviä kundeja, nuori kavereja molemmat. Ja Aula Eero Porista, hyvä jätkä ja Korkeasalo Arttu Tampereelta. Silloin niin näistä aktiivikavereista paras ennätys 19 vähän yli. Ja näin, että. Mut kyllä se on ne 4-5 kaveria. Joo. On niin kuin, että ne on 4 ja minä. Että. Mut tosiaan niin kuin sanoin, että toi kondis on nyt vähän mitä on ja katsotaan kilpailenko tänä kesänä. Joo. että kun ei ole pystynyt harjoittelemaan silloin kun haluaisi harjoitella, niin omat ehdot. Niin. Ja mitä on semmoinen laji, että siinä ei paljon saa olla muuttuvia tekijöitä. Ei ja siis kun mäkin olen sanonut sitä, että mä oon työtänyt saavuttanut kaiken näillä tuloksilla, mitä mä voin saavuttaa. Niin, jotta mä voin kehittyä kakkosella alkaviin tuloksiin yli 20, tuosta nyt 6 metriä pidemmälle, niin se vaatii 2 helvetin hyvää vuotta, tai ainakin 1 helvetin hyvän vuoden. Joo. Ja sit jos sä oot yhtään väsynyt loppu, sulla ei ihan se paras fokus siinä hommassa, niin se on mahdotonta. Se on vaan päivästä toiseen sitä, että sä aamulla hoidat tietyt asiat, sä nouset ylös, sä hoidat aamulla jutut, päivällä hoidat hyvin reenit, pidät ruokavaliosta hyvää huolta. Ei tuu niinku ohi viikkoja. Ohi päiviä saa tulla. Meille tulee kaikille ohi päiviä. Ohi viikkoja ei saa tulla. Ja tässäkin on niinku suomalainen urheilu on, kun Suomessa aina puhutaan, että me ollaan urheilukansa, niin vitut ollaan. Me ollaan urheilumenestyskansa. Että täällä on kaikki hyvin silloin, kun sä menestyt. Mutta jos sä menestyt, niin sä oot ihan sama, mitä sä teet. Se on ihan totta. Elikkä on vaikea olla hyvä urheilija, jos ei sulla eihän harjoittelu maksa mitään juurikaan. Varusteet ja tämmöiset, ne on loppupeleissä aika pieniä summia, mitä kaikki tämmöinen maksaa. Mutta se maksaa.
että sä maksat laskut, vuokrat, saat ruokaa. Joka kuukausi about se 2 tonnia menee meillä kaikille siihen, että me hoidetaan tätä omaa arkea. Niin mistä sä sen 2 tonnia teet joka kuukausi? Että sä pystyt, tai mistä sä saat sen 2 tonnia esimerkiksi kuukaudessa, että sä pystyt vaan olemaan ja tekemään sitä harjoittelua. Et ei siinäkään ole mitään järkeä, että sä painat tosta noin, herät aamu 7, käyt pikku aamukävely, vedät aamupalaa, menet 90 aikaa salille, vedät treeniä. Käyt lounaalla, vedät toisen treeniin, sitten sä menet kello 17. Painat iltavuoroa jossain pajalla, 12 ehtoilla kotiin, menet maate ja herät uudestaan 7. Ei sellaisia, ei se ole mahdoton. Sitä jaksaa tietyn aikaa, mutta ei ne tulokset kehity. Ei. Kumpi on ammattilaisen tekemä? Tai työntö? Niin, välttämättä mun ei pääse ehkä ihan sinne top 5. Mutta sanotaan näin, että kun mä otan nyt tavoitteen, että Mika Törrö voitetaan vielä joskus. Ja se oli alle 12. No se oli jo 11,5. Se oli niinku Joensuun Kalevan kisoissa, se oli esiurheilijana miesten kuulassa. Esiurheilijat on Kalevan kisoissa sellaisia, että saattaa joku muksu tulla vaikka pituushyppykilpailuun ennen, hyppää 2-3 kertaa, jos pystyy parantamaan maineetusta, se voittaa jonkun palkinnon. Okei. Niin meillä oli niinku Mika Törrö siinä sit, että se taitaa olla sieltä jostain Joensuusta kotoisin. Niin Joo, se oli meillä. sieltä päin, joo. Joo, niin se oli vähän iso. Se on hauskaa, kun se oli kaikkia meitä kuulantyöntäjiä niin isompi kaveri, mutta ei se sitten se pallo, ei se oikein lentänyt. Ei, se on vähän, jos ajattelee voimamieslajeja ja voimanostoakin, niin nekin on niin erilaisia sitten taas. Joo. Voimanosto on oleellinen harjoitusmuoto voimamieslajeihin, mutta se on kuitenkin eri juttu. Että. Tää on muuten varmaan oikeastaan aika semmonen laji, että paikat on varmaan aika kovin. Se ei treenannut. Joo, ja sit miettii, kun keihäheitto on varmaan kans semmonen, että... Joo, se on säädytön laji noille kyynärpäälle, olkapäälle, kaikille. Se kulkee niin omaa reittiäsi. Tai no mä nyt en lajeista sillä mitään tiedä, mutta voisin kuvitella, että tää on ehkä enempi niin kuin mihin ihmiskeho on tehty niin on enemmän. On, ei keihäheitto, niin se on ihan sairas liike tosiaan. Joo. Noin, Vähän pitää. päivän pisi. Yes. Se taisi olla jo sit. Mitä se on arviot? 8:20 varmaan. Oho. Kyllä mä. Joku Paimiosarja, missä ei urheilijoita ollenkaan, voisi voittaa. Niin, oma sarja. Mä oon aina sanonut sellainen kuulostaa, että jos sä rupeat harjoittelemaan kuulantyöntöä 16-17-vuotiaana, että sun on tavoite, sulla ei ole sellaista, että on mikään maailman lahjakkain tyyppi, mutta sä niinku rupeat tekemään sitä pääsääntöisesti. Joo. Sä treenaat sitä niinku, vähän niin kuin ammattimaisesti treenaat. Niin 15 metriä on työnnettävissä. Joo. 15 metriä on se luku, että mihin se riittää perustyypillä. Mutta jos sä haluat työntää yli 15, niin se vaatii jo, että sulla täytyy olla lajitaustaa junnuna. Sä pääset sinne 7-18 metriä varmaan ihan hyvin. Mutta sitten jos sä haluat työntää 18 plus se 20, niin se vaatii jo omistautumista, täytyy olla jo hyvä jätkä. Sanotaan, että se menee niin otetaan 2 yksinä raja, että sun täytyy olla hyvä jätkä. Mutta sitten kun lähdetään työntämään 2-1 pidemmälle, niin sä oot vaan niinku, sä oot jo oikeasti siis ihan mielettömän kova tyyppi. Et se on niinku, näin se niinku menee, et sinne ei niinku vahingossa mene yksikään. Joo. Et mitä mä heitin siitä, että 10 kuntoilevalle miehelle, vähän tehnyt joskus jotain fyysistä työtä tai muuta, niin 10 metriä on se, mikä pitäisi tulla niinku heti. Ja sit pienellä reenillä niin pikkuhiljaa se voi kasvaa, että miten sitä voi tehdä. Mutta. Eli nyt tarvitsee mennä töihin siis. Ja sit niin. Mut kyllä se sit taas tääkin just se kuvastaa, että
Mut on kannettu pystymettästä tähän ja otettu pakastimesta ulos ja pistetään rinkiin. Niin tosta nyt on kuin 14 metriä nyt leipäsenät. Millain päin vaan, että... Niin. Ja kyllä mä nyt 16 tästä pystyisin työntämään tänäänkin vielä, jos mä nyt tästä nyt jatkettaisiin tätä treeniä, mutta huomaa, että oikea käsi aivan turvoksissa muutamasta työnnöstä. Yleensä ne on normikuulareenin jälkeen talvella, niin nää on niinku, tää on verenpunainen tää käsi, että sen verran tuo ranneside ottaa. Tunti puolitoista kun painat kuulaa ilmaan, niin mä sanon aina hallillakin, että nyt mä olen tapettavissa. Nyt olen vahingoitettavissa hetken aikaa, että kun on oikea käsi pois pelistä. Mutta se on semmoista. Nyt tää tietysti eihän tääkään johdu muuta kuin ranneside vaan kiristää, että veri ei kerkkää siinä. Joo. Mikä sun niin nuo tulokset on? Mikä sun vahva? Mä oon nyt... Odotas nyt, että mä valehtelisin ihan hirveästi. Toi penkki on 160 otettu kilpailuissa. Mä siis oon nyt... Mä oon 22, mä kilpailen vielä junnuissa. Ja sit on maastaveto 260 ja kyykky 260. Okei. Eli kyykky on niinku vahvi. No se on aina ollut se lemppari. Joo. Et maastavedon kanssa mulla on ollut todella paljon aina niin teknisesti ongelmia. Nyt on viimeisen puolen vuoden aikaa niin saanut sitä kuntoon, kun mulla on valmentaa kanssa. Vähän kun sulla on mentorina Suomen kovin, niin mulla on kanssa Suomen kovin mun mentorina, eli Tobias Cunningham. Se on Suomen kaikki aika vahvia ja sillä on 1025 kiloa se yhteistulos. Joo. Se on kanssa joskus aloittanut tosta korkeushypystä. Joo. No siellä on se lajitausta on sit vahva myös. Ja siinä on vähän kun huomaa se, että voimanostajat, voimamiehet, niin ne ei osaa treenata sillä kuin urheilijaa. Et tekin teette paljon kaikenlaista, haluat olla monipuolisia. Niin voimanostajassa näkee, että monet tekee vaan sitä penkkiä, eikä millään tavalla vahvista mitään muuta. Joo. Mulla on yksi sellainen entinen tuttu, joka on harrastanut nyrkkeilyä ja tehnyt jotain tämmöistä ja sitten ollut voimanostossa. Hän sanoi sillä aika karusti voimanostosta, että voimanosto on vähän niin kuin semmoinen laji, mihin entiset urheilijat menee. Se sanoi sen aika karusti. Siis, jos mennään maailman huippuun, niin iso superraskaas ja kevenmieskisarjassa tietysti, niin onhan ne kovin rautaa, mitä siellä liikutetaan aina. Ja varsinkin sitten, kun puhutaan ihan raasta, että ei ole mitään apuvälineitä, ei ole mitään kyykkypukuja tai lämpärit saa olla, mutta niin puhutaan ihan ilman mitään välinejuttuja, niin ne on kovia tyyppejä. Mutta mäkin olen miettinyt monta kertaa sitä, että kun kuulantyöhommat jää, että kuinka vahvaksi mä itteni saisin, jos mä haluaisin. Mä sanoisin, että 350 tulisi takakyykkyä aika nopeasti. 350 maasta aika nopeasti. Penkki olisi sitten itsellä ongelma, kun aina tehnyt niin kuin nopeeta. Ja mä pystyn varmaan semmoista merkkipenkkiä, mä pystyn tekemään, kerran joku vittuili mulle TikTokissa siitä, että jos mä otinko mä sit 183 terävä kolmonen, että ei tulisi 150, jos tekisin niin kuin puhtaasti. No mä tein sen videoviikkoa myöhemmin, kun mä tein persepenkissä ja ihan puhtaasti niin kuin voimapenkkiä, niin 560, kyllä se niin sit liikkuu, mutta se on aina just, että mikä se lajin niin tarkoitus on. Niin, ja se on, että sulla ei ole tarkoitus olla niin siellä kisoissa voimannostokilpailussa, on vähän eri liikkeitä. Se on just näin. Jos me nähdään vaikka noi yleisurheilijat, kun ne tekee tosi korkeat boksit kyykkyyn, niin sillä on ihan eri tarkoitus kuin sit niinku tehdä kyykkyä oikein. Mutta esimerkiksi boksikyykyt on semmoinen asia, että jotkut harjoittelee voimansa boksikyykkyä tekemällä. Mä oon aina vähän silleen, että miksi. Että kyllä pohjakunto täytyy tehdä pohjakyykystä. Ja sä rakennat kaikki sun voimaominaisuudet. Sitten tietysti, kun me ollaan kisakaudella, me halutaan tehon tuottoa nostaa, niin totta kai me sitten tehdään korkeammasta kulmasta, että saadaan niinku liikettä. Kyllä. Mutta esimerkiksi mä en tee boksikyykkyä ollenkaan, koska boksikyykky, mä tarvitsin hirveän määrän rautaa, että siinä on järkeä. Ja mä en tykkää siitä, että jos mulla on 280 vaikka tuossa niskassa, se lähtee tosta, se irtoaa niskasta. Mä en miettiä liikaa sitä nostoa. Toki aina voidaan laittaa jotain kuminauhoja kiinni, että se ei mukaan irtoa sit, mutta menee liian hivistelyksi omasta mielestä. Me voidaan ne samat jutut tehdä, vaikka hyppää boksin päälle, tehdä niinku omalla painolla kaikkea. Se on ihan totta. Ei sun tarvitse niinku raudan kanssa leikkiä. Ja sitten on just, että mekin ollaan jossain kohtaa mietittiin, että munkin kovassa kyykkykunnossa, niin lopetetaan takakyykky, tehdään pelkästään etukyykky. Mäkin olen 235 ottanut 2. Niin etukyykyssä sä et pysty loukkaamaan niin pahasti kuin takakyykyssä. Jos on 250 edes tossa noin ja se jää, niin heitä rautaa helvettiin siitä. Jos sä kyykkäät 280, joku menee pieleen, niin se on aikamoinen
aikamoinen, vaikka sulla olisi varmistaja, niin se on aikamoinen niin kuin, aina sit se oma, että jos se jää jostain kiinni tai tälleen näin, niin aina tuottaa ongelmia. Se ei ole henkisesti, se ei ole niin helppoa. Ei. Itselläkin on ollut se, että jotkut on niin jääräpäisiä vaikka puntilla, että joo, että mennään väkisin, nostetaan jotain rautaa ja sit saattaa sattua, mutta mä en ole ikinä, esimerkiksi mä en takakykkyrautaa ikinä pumminut. Joo. Koska on ollut se ajatus, että ihan turhaan me lähdetään pummiin. Et kyllä mä sen sitten, että ajatellaan, että jos otetaan vaikka 270, sä otat telineestä tangon niska, kyllä sä se heti tiedät, että paljon se sun niskas painaa, että pystyykö mä kyykkään. Ja kun sä tulet kerran ylös, millainen se ykkösnosto on, niin sä tiedät ihan tasan tarkkaan, pystyykö sä ottaa se toisen. Ja jos on vähänkään sä fiilis, että sä et pysty, niin jätä kesken. Niin. Ja tarpeeksi voimaa, niin ei tarvitse pummiikin. Niin. Se menee näin.